Mutta hyvät löylyt. Joo, sauna on ollut aika hyvässä kunnossa viime aikoina. Se uusi huoltofirma on osa asiassa. Hmm. Seppohan tämän saunan viimeksi siivas. Ai ilman lupaa vai? Paremmin Seppo siivoaa kuin ne uudet kaverit. No kuule, ei pidä paikkaansa. Seppo aikana tuota lauteette alta on löytynyt välillä tyhjiä pullojakin. No ei todellakaan löytynyt. Lassa, mitäs mieltä saa? Kyllä, talotaikurit siivota osas. Siinä kuulitte. Mutta työntekijöiden taustat pitäisi tarkistaa ja siinä Seppo tekee mamukan. Niinpä. Eiköhän me kuulkaas skoolata uudelle huoltoyhtiölle. Mä en niille laiskamadolle maljaa nosta. Älä nyt on niin hirveä tosikko. Skool uudelle huoltoyhtiölle. Hmm? Älkää antako mun häiritä teidän saunailtaa. Seppo, hei. Me nyt kuitenkin päätettiin järjestää tää. Mutta tuu mukaan, jos sä haluat. Minä en tähän saunaan enää jalallani astu. Seppo, älä nyt viitti kun. Jää sinä tänne skoolaamaan ystävies kanssa. Hei, jos se uusi huoltofirma on niin hyvä, niin miksi ette te järjestä sille tämmöstä kunnialaattaa?